Terve vaan sinne ruudun toiselle puolelle. Minä olen Asko ja tämä on Lököverkkaritalli. Tällä kertaa me aletaan laittaa golfia takaisin nippuun. Viime kerralla saatiin kaikki osat siihen malliin, että se ei pitäisi olla mitään muuta kuin alkaa panemaan noita osia paikalleen. Kansi on edelleen tuolla pöydällä ja imusarja on edelleen tuossa lattialla odottamassa tätä operaatiota. Ja toivon, että tässä jaksossa saataisiin tämä auto jopa käymäänkin. Mutta ei siinä. Kaikki on valmista sitä varten. Ei muuta kuin aletaan laittaa osia paikalleen. Kaikki on jäänyt siihen, mihin ne viime kerralla lopettaessa jäi. Tai no, kansi on käännetty toisin käsin. Viime kerralla oli imusarja tänne, tai imupuoli tänne käsin, mutta nyt on pakopuoli tänne käsin. En tiedä, pitää vissiin vähän se yrittää kuitenkin jollakin ehkä vähän käydä raapata puhistaa. Minä pikkusen sitä ehkä tuolla karhunkielellä käyn läpi ja sitten meillä on pakosarja jossakin tuolla läjässä. Minä en nyt muista, että miten niissä oli tuo puhtauspuoli, mutta minä nyt ensiksi laitan varmaan pakosarjan kuitenkin tämän puolen kiinni tuohon ja että minä saan sen vaan tuon kannen heittää tuohon paikalleen sitten niin nostamalla. Ei tarvitse alkaa näitä pakosarjan pultteja kiristelemään sitten niin enää tuosta tältä puolelta, koska tämä on tässä vaiheessa ihan nätti laittaa. Tuo imusarja niinkin menee laittaa myöhemmin sitten, kun kansi on paikallaan. Mutta ei siinä, me nyt laittaa pakosarjat paikalleen ja sen jälkeen katsotaan, varmaan nostetaan tuon kansi jo paikalleen sitten sen jälkeen. Ja vielä tuossa puhistin nuo kierteet ja mulle jäänyt tuolla oli vielä vanha tiivistekin jäljellä, niin mä otin sen pois. Ja tuohon mä oon pinnapultin vaihtanutkin, kun se meni poikki silloin, kun otettiin pois tätä systeemiä. Nyt se ei olisi käytännössä kun nostaa paikalleen, niin pyöräytin tuon moottorin nytten ulkopuolelle TDC:stä, eli panin pikkusen sitä niin yli menemään, niin venttiilit ei varmasti vastaa nyt sitten tuonne mäntiin. Kun se pannaan paikalleen, tietenkään ei se muutenkaan vastaa, koska tuohan ei ole nokkaukselit paikallaan, mutta sitten kun pannaan nokkaukselit paikalleen, niin se pitää heittää pois TDC:stä tuo kone, että se pystyy laittamaan nuo nokkaukselit nätisti paikalle ja vääntää ne sitten oikeaan kohtaan ja sen jälkeen vasta pannaan ajoitukset kuntoon. Mutta ei siinä, täytyy nyt nostaa tuo kone kansi paikalleen ja katsoa ja alkaa ihmettelemään sitten sen jälkeen mitä tehdään. Kansi napsahti nätisti paikalleen. Mie on puhistanut vielä nuo pultireijät Brackleenillä ensiksi, puhaltanut, sen jälkeen puhalsin paineilmalla niitä vielä, ja sitä Brackleenia kun meni joka paikkaan, niin mie jouduin laittaa vielä asennusrasvaa vähän sen noihin sylintereihinkin, koska mie pyyhin sen Brackleenin pois, niin se vei kaiken rasvankin tai öljyn pois noista sylintereistä, niin mie nyt pyöräytin sormilla tuonne sylinteriin seinämään vähän tätä rasvaakin, että ei ole ihan kuivana, kun se lähtee pyörimään nyt ensimmäisen kerran. Sitten uudet pultit on tuossa, vanhat pultit on tuossa, noista katsotaan mallia, mitä pannaan mihinkin. Ja nämä pitää vielä puhistella, näissä näkyy vähän olevan jotakin kökkää täällä kierteissä, mikä nämä nyt puhistan läpi. Ja panen asennusrasvaa tänne väliin, tämäkin on näköjään ihan jumisa, ainakin se on kunnolla kiinni, jotakin köhmää tässä on. No, täytyy katsoa, mikä näiden kanssa tulee, mutta nämä täytyy kuitenkin puhistaa ja laittaa rasvat tuonne, mikä tämä nyt on, aluslevyn väliin. Ja vähän asennusrasvaa varmaan kierteisiinkin, mutta ei siinä. Seuraavaksi pitää alkaa noita vissiin vääntää tuonne paikalleen. Pultit on nyt pesty ja ne on rasvattu ja ne on laitettu paikalleen. Mie pesin ne ihan 2 tahtipensalla.
sen takia, kun mulla oli 2-tahtipensaa, mulla ei ollut normipensaa tässä ollenkaan, niin sillä pesasin ne. Ja rasvaa on laitettu. Me laitan asennusrasvaa näihinkin. Varmaan ihan käypää tavaraa niihin tähänkin hommaan tuo rasva. Öljyä tai rasvaa tai jotakin, sitä on semmoista olemassa, semmoista vissiin oikeatakin näihin pultteihin olemaan niin asennusrasvaa olemassa, mutta mie epäilen, että tuo ajaa ihan sen ajaa tarkkuuden tässä, mitä tässä tarvitsee olla. Osaan pultteihin pitää vielä laittaa ja kierteisiinkin minä laitoin. Voi olla pikkusen liikaakin jo osassa, mutta minä käyn nämä vielä läpi. Otan pois ja käytän läpi otan ylimääräiset rasvat pois, jos tuntuu, että sillä oikein paljon on. Ja tuolla on, missä järjestyksessä pitää kiristää, mulla on tuo lappu tuossa ja momentit on 40, 60, 90 ja plus 90 astetta. Eli semmoista sitten seuraavaksi. Minun mielestä tämä pitäisi olla nyt siinä kunnossa tuo, että sen pystyy alkaan kiristelemään tuohon kiinni. Ne väännämään nyt ihan käillä vaan tähän kiinni sen takia, että ne tunnee sen, että se varmasti on tuo kierre hyvänä tuolla. Tai siis, että se on puhas tuo kierre, kyllä sen pitäisi olla, kun ne puhistanut. Jatkovarsi. No niin. Sitten alkaa se tämän projektin jännittävin vaihe. Eli tästä lähettäis vissiin. Kansi on nyt paikallaan kiristetty viimeiseen kireyteensä. Enää ei ole paluuta takaisin tästä hommasta. Ja tässä nyt ei oikeastaan ole mitään muuta kuin alkaa laittaa nokka-akseli paikalleen, ketjukotelo paikalleen ja kaikki muut härpäkkeet, mitä tähän ylipäätään tulee, niin paikalleen. Ja sen jälkeen sitä voi vielä alkaa varmaan starttailemaankin, mutta mulla on täällä tämä levy. Tällä lukitaan nuo nokka-akselit paikalleen. En tiedä, onko tämä täysin oikean paksunen, mitä se pitäisi olla, mutta toivotaan. Tuohon me tietenkin voidaan kokeilla sitä. No eihän se aivan ole oikean paksunen, että en tiedä miten tällä nyt sitten periaatteessa pitäisi saada lukittua tämä, kun nehän ei mene oikein. No, katsotaan, eiköhän me onnistuta tekemään tälläkin, vaikka tämä nyt ei olekaan oikean paksunen. Tämä on 2 milliä, minusta se pitäisi olla 4 milliä paksu tuo levy, mutta no, ei siinä. Meillä on nyt värkkään loput paikalle ja panen timelapset päälle. Nokka-akselit olisi nyt paikallaan. Me yritin ottaa hammaspyörää pois, mutta kun
Se ei lähde siitä pois, sinne on varmaan joku saatanan idiootti laittanut ruuvilukitetta. Tai minä epäilen, että sinne on laitettu, koska tuo pitäisi väitää 100 newtonin tuo pultti kiinni ja se ei aukea, ei millään, ellei siinä ole joku lukko. Ei siinä näy mitään lukkoa olevan, että en tiedä. Tää nyt vissiin koittaa ottaa tuo, jos tuo lähtisi pois tuo pyörä tuosta, niin saisi nuo kettingin tuohon niin jotenkinkaan laitettua. En tiedä. Vähän tekee työtä taas tämmönen juttu tässä, mutta ei siinä. Täytyy nyt kokeilla saada tuo pyörä irti tuosta jollakin ilveellä kuitenkin. No niin, se oli oikeastaan tässä tämä homma, mikä oli taas tuossa testilenkin ajamassa ja venttiili piti kohtuu kovan äänen ainakin startatessa ja se vaimeni aika paljon tuon testilenkin jälkeen. Enää pitää tuo ykkössylinterin puoli vähän kovempaa ääntä, mutta eiköhän se sitten tassaannut tässä sitten jonkun tovin kuluttua, kun sillä ajelee enäämpi. No se menee varmaan jonkun aikaa noissa hydraulisissa venttiilin säätimissä, että ne säätyy oikein ja alkaa toimia oikein tuolla. Mutta ei siinä. Aika kova homma oli lyö läjään. Niinkään se purkaminen ei ole iso homma, mutta tämä läjän laittaminen on kohtuu kova homma. Meni monta tuntia tuossa, kun pärkkäsi tämän kanssa. Ja nyt kattelin, niin ei siitä ainakaan mitään vuotanut. Mun ylävesi letkusta oli jäänyt lemmari puuttumaan. Hyvä, että se ei ollut poksattunut koko letku pois tuosta. Niin vähän vuotin nestettä tuohon lattialle ja vähän vuotin tuonnekin nestettä, mutta pitää nyt seurailla tätä nestehommaakin. Tuossa on yksi toinenkin lemmari on semmonen, mikä vähän vuotaa, mutta täytyy katsella. Sitten mitä siihen kustannuspuoleen tulee, niin minä laskeskelin tuossa, että
kaikki ne hilppeineen ja kannenplaanauksineen sun muiteen. Tuo kannenplaanaus maksoi 50, se oli niinku oikeastaan se kaikista suurin kustannuserä tässä. Ja sitten nuo hydrauliset nostajat, uudet, niin ne maksoi 40 euroa vähän reilu, niin siitä tulee jo 90 plus sitten kannen tiivistä olikohan se 27 euroa jotakin luokkaa. Mulla ei nyt tässä ole sitä täyttä listaa, mutta mä laskin suunnilleen semmonen 200 euroa kaiken kaikkiaan meni, jos laskee ihan kaikki. Tietenkin mulla jäi nuo kaikki tahanat, nuo hionotahanat ja muut jäi itselle ja puhistusaineita jäi ja öljyä jäi ja semmoista, mutta voi laskea sen 200 euroa, mitä tähän remonttiin meni nyt sitten kuitenkin. Mutta ei siinä. Tämä jakso oli tässä ja katsotaan, koska jatketaan seuraavan kerran. Volvossa alkoi vänkärin puolen eturengas lonkkasemaan, siellä on joku pusla mennyt. Se pitäisi vaihtaa ennen kuin päässä S:n kimppuun. Ja en tiedä, teenkö minä siitä mitään videota, mutta katsotaan nyt, kuinka intoa riittää. Mutta ei siinä. Tämä oli tässä tällä kertaa ja katsellaan sitten jonkun tovin kuluttua taas uudestaan. Ei siinä muuta kuin morjens!